IPK-hyökkäjä Toni Ruotsalainen, Jokipojat oli parempi maaliin 8-4 tässä kovaa vauhtissa ottelussa. Miksi tuli tappio? No kyllä täytyy tunnustusta antaa kotien joukkueelle, todella kova joukkue kasassa, mutta kyllä meillä ensimmäisessä ja toisessa erässä omat paikkamme oli, että vastustajan maalivahti pelasi todella hyvin ja kolmannessa erässä sitten vastustaja teki tarvittavat maalivoitot. Itselläsi oli ottelussa useampi hyvä maalipaikka ja kolmannessa erässä sitten iskikin kaksi maalia komeilla maaleista. No vähän ne turhan paikkaan tuli siinä, että olisi ollut ensimmäisessä ja toisessa eräässä tilausta niille, mutta kyllä maalinteko on omaisessa. Huomenna toisen kerran viikon sisään Iisalmessa on vastassa Imatran Ketterä. Mitenkäs tästä viikonlopusta sitten päätetään hyvin ja voittoon? No ei siinä. Hyvät valmistautumiset peliin ja ei meidän tarvitse kuin omaa peliä pelata, mutta kyllä mä uskon, että 3 pistettä huomenna meidän.